Paljon tervetuloa uuden videon ja hei, tällä kertaa ollaan uuden Fortnite-videon parissa Ja tota, tänään ollaan taas tämmöinen challenge Älkää välittäkö, mä oon just äsken herännyt Mutta siis tänään ollaan challenge video parissa taas Ja tota, tänään onkin vähän jännempi challenge, koska Meikäläinen mä en tiedä, kukaan tehnyt, mä en ihan hirveästi seuraa Fortnite-videoiden tekijöitä ja muita, niin mä en tiedä, tätä tehty, joten älkää ahaukko mua siitä matkiaksi. Mä ajattelin, että ensimmäisen aseen, minkä mä saan, ihan sama mistä, ku, ihan vaan minkä ensimmäisen aseen mä näen, niin mun on pakko ottaa se ja pelata sillä pelin loppuun. Mä en saa ottaa lisää aseita, mä saan ottaa ainoastaan panoksia, rakennusmateriaalia ja tämmöistä, mutta mitään aseita mä en saa ottaa. Mulle on hirveästi sanottu, että mä oon ostanut tierejä, mutta tota, mä ostin sen bundlen siinä alussa, mikä tuli silloin, kun Battle Pass 3. tuli, tai Season kolmonen, niin meikäläinen osti se 25 tieriä siihen, niin mä tiedän, että aika moni muukin on ostanut sen. Ja sit mä oon vetänyt ihan hirveästi näitä challengeja. Tää on ainoa, minkä mä en oo saanut tästä crossbowista, tai kolmosviikosta en oo saanut crossbowia. Ja nyt mä oon vedellyt näitä, ja näähän melkein kaikki on vedetty. Koitetaan mennä tuohon salti Katsotaan sprinkkiin. Joo, mä osaan kyllä ainakin puhua. Mutta katsotaan, oho, katsotaan jos tota löydettäis täältä vähän parempi ase. Must oikeesti oikeasti tuntuu, että se ensimmäinen ase, mikä mä näen, on vittu haulikko tai joku muu paska. Täällä on muuten ensimmäinen chesti. Älä oo haulikko. Ei vittu. No me mennään nyt tällä pistoolilla sitten. Katsotaan nyt miten tää sitten menee, saatana. Ja KUOLTIIN heti ensimmäiselle! Aamu kankeutta, aamu kankeutti. Mä oon tosiaan herännyt kymmenen minuuttia sitten. Nyt on muuten ihan hauska lukea niitä kommentteja, kun jengi trikkereytyy. Vittu, vittu sä oot saapuudella ja vittu sä ihan paska. saatana ihan paska pelaa tätä Fortnitea. Nyt on oikeasti ihan hauska lukea. Varsinkin kun suurissa, suurimmassa osassa niissä on kirjoitusvirhe, niin niitä ei pysty edes ottaa tosissa. Vittu kaikkiin taloihin meni yksi. No voi ihan vittu. No ei vittu. Mun on pakko ottaa tuo haulikko, kun mä nyt näin sen ensimmäisenä. Tää on ihan niinku paski haulikko vielä kaiken lisäksi. Niin nyt helvetin sohimasta. Tää oikeasti on paski haulikko just sen takia, koska tää lataa ihan sikahitaasti. Voi vittu, tossa olisi. Ennen mä toi ottaisin, mutta. Ehkä tuo lähitaistelussa ei ole niin hirveä hyvä. Eläpäs nyt mene karkuun. Voi jumalauta. Rupeepas nyt sit vielä lataankin. Just tämän takia, on ihan paska tää hau... <coughs> Musta jotenkin tuntuu, että... Tää on kyllä jo ihan farsi. Nyt Juha, yritä saatana! Nyt mennään perus leikille vittu jos mä sielläkin kuolen, tai no, jos mä saan jonkun ihan paska ase, niin kyllä mä todennäköisesti kuolen, mutta... Haulikko on ihan ok alussa taktikali, mutta ei se toinen on kyllä ihan kuraa oikeasti. Jes, täällä on chesti. Älä oo haulikko. No voi vittu. No, on tääkin nyt parempi kuin se haulikko. Tällä mennään, mitkä on annettu. Mä en tiedä nyt onks tää yhtään hyvää ideaa mennä tiltediin tämmöisellä aseella, mutta tota. Joo, semmoista. Kuole! Okei, okay, no ei, ei se kyllä vittu kuole. Iloskaari! No niin, tää on ihan vörtti, hei. Tää, juu, tästä tulee ihan vitu varmasti juttuja. Niin, tule nyt sieltä. Juu! Nyt. Tää, tää ei oo yhtään hyvä idea. Tää ei oo sitten alkuunkaan yhtään hyvä idea. Menetään nyt tonne noin. Vittu tossa ois aarki. Juu, sillä haulikko! Terve! Jos mä tän tapa... Mitä vittua? Voi vittu, sinä skaari! Voi vittu, siinä on skaari, mutta ei, mä saa sitä ottaa. <coughs> ei vittu. ei, hups! Mä heitän se pois. Toi oli vainko, toi oli misklikki. Voi vittu! Onko tää ku se on kuutio sisällä. No, eihän tästä tuu mitään. <coughs> Älä anna mun nähdä ensimmäisen jotain haulikkoa. Please. Trappi? Joo, ei. No niinpä tietenkin. No justiisa näin. No. <coughs> Vaihtelu virkistä saada ainakin panoksia, mutta tota... Voi vittu. No onneksi mu mulla on yksi daily challenge vai oisko ollut... En muista oliko daily challenge vai oliko... Battle Passissa, mutta täytyy tehdä sniperille Make. No niinpä tietenkin, täällä on haulikon kanssa joku hemmo Aha, Farsi No voi vittu tähän lattaa ihan sikahitaasti Ei tästä tuu kyllä yhtään mit... <tuh> Terve Huuh, oh, nice! Nice! <tuh> Ei jumma nyt se heittää jotain vitun pommeja tänne vai? Missä vitussa se on? Se on tuolla. Vittu mennään riskillä saatan. Se on muuten täällä jossain. voi vittu! Lataa viis viikkoa! Miten mä voin ampua tosta ohi? Miten mä voin ampua tosta ohi? Siinä oli ihan sika hyviä paikkoja. Miten mä voin ampua tosta ohi? Nyt. Mä en viitsi mennä talon katolle, koska siellä ei tunnetusti koskaan oikein mitään. Please. No, bursti on toi nyt parempi kuin ei yhtään mitään. Vedetään nää sieltit nopsaa. Oikeesti ei kannattaisi ikinä, ei ikinä kannattaisi egoja pelejä, pelejä oikeasti aina kuvata, kun on just herännyt tai kertaakaan vielä pelannut Fortnitea niin kuin, niin kuin ekat pelit, mitä niin kuvat on tyylit ensimmäiset, mitä pelaat koko päivän, No niin. ne on just tämmösiä vittu. Siitä ei tule yhtään mitään. Mennään loot leikkiin ja katsotaan. Tää on vika peli, minkä mä nyt pelaan oikeasti. Mulla alkaa mennä motivittu tähän. Kai tästä nyt jonkunnäköisen video saa ainakin farsi koosta, jos ei mitään muuta. Kyllä mä muutamia tappoja oon saanut. Mä oon oikeesti feilannut kyllä ihan huolella. mä laitan oikeesti vaan sen piikkiin, että nää on ihan ekoi pelejä, mitä mä nyt pelaan tänään. Ja mä en tule enää kertaakaan kyllä oikeesti kuvaan heti aamusta, kun mä oon just herännyt ensimmäiset pelit, niin en varmasti tuu kuvaa kyllä mitään videoa siitä. Ja nyt vittu ihan oikeesti jotain muuta kuin haulikko, sniperi, no niin justissa, näin, terve! Vittu, yes. Nyt jumalauta. Perkele. Täällä on jossain toinenkin tyyppi ja sillä on haulikko. Tosi kiva juttu. No niin, tulee kahdesta eri suunnasta. Voi vittu!